ja aukee yli nypyn. 4, huomio, nyppy oikea laita. 10, vasen hidas. Heti lyhyt oikein täysmiinus yli nypyn. 5, vasen loiva tiukka aukee yli nypyn. Huomio, 5, pitkä nyppy. Ja lyhyt vasen jarru 2, lyhyt oikein hidas yli nypyn. Käännä, varo sisään heittää. 5, nyppy täys miinus. 6, huomio, nyppy oikea laita. Jarru 3, pitkä vasen nopea tiukka. Aukee. Jatkuu vasen K yli 2 nypy heittää ja aukee. 150. Hae lyhyt oikein hidas sisältä. Käännä 7 yli. Lyhyt oikein K sisältä käännä. 6. Vasen hidas tiukka puu sisällä. Heti lyhyt oikein täys yli nyppyn. Huomio 5. Lyhyt oikein tosi hidas menee käännä. Ja nyppy täys 8. Huomio oikein eri. Kirraa vähän yli nypyn. Jarru 2. Vasen hidas tiukka. Huomio oikein loiva. Kirraa kooks yli nypyn. Jarru 4. Vasen tosi hidas mene sisältä. 110. Lyhyt oikein eri aja. 3. Oikein nopea yli nypyn menee ja aja. 6. Vasen hidas. Jarru 2. Oikein tosi hidas. Tiukka. 130. Nyppy täys. 7. Nyppy oikein laita täys sumppuun. Jarru 6. Vasen hidas yli nypyn. Huomio 3. Oikein vasen nopea tiukka yli nypy. Kirraa vähän aja. Puu sisällä. Ja nyppy 3. Huomio. Nyppy lyhyt vasen kivi sisällä. Jarru 2. Oikein serpo takaviisto. 7. Pikku nyppy täys. 7. Vasen tosi hidas. Kirraa. Ja oikein hidas tiukka. Kirraa. Vasen hidas tiukka. Varo sisään. 2. Oikein nopea menee ja auke yli 2 nypyn. 130. Huomio, varo. Nyppy kesken 10, oikein hidas menee, kirraa vähän käännä. Ja vasen täys, 100. Nyppy vasen laita. 7, nyppy oikea laita. Jarru 3, vasen nopea tiukka. 6, pikku nyppy 3, lyhyt vasen eri aukee yli nypyn ahdas. Jarru 8, oikein hidas. Ja muista 3. Vasen hidas, kirraa yli nypyn, aja suppuun. 7. Vasen eri menee ja aukee yli nypyn. 6. Vasen eri ja oikein loiva kirraa ja aukee yli nypyn. 7. Huomio, nyppy oikea laita. Sido vähän. Jarru 4, vasen nopea tiukka. Jarru 2, oikein hidas tiukka. Kirraa vähän. 150 ja muista. Hae pitkä nyppy, lyhyt vasen loiva, aukee yli nypyn, aja huomio 4. Nyppy vasen laita, jarru 4, oikein tosi hidas. Mene ja käännä. 8. 1 ollaan perässä. Lyhyt vasen nopea, kirraa vähän käännä kivi sisällä. 8. Oikein hidas, kirraa lopu sisään. Huomio, jarru 3. Nyppy 10, vasen oikein tosi hidas. Kirraa ahdas. Jarru, vasen tosi hidas, tiukka. Heti oikein hidas 3. Lyhyt vasen oikein tosi hidas, aukee. Ja vasen oikein nopeeti, tiukka, aukee, ahdas. Vasen tosi hidas, kirraa. Ja oikein tosi hidas, tiukka ylinypy, varo sisään, 5. Vasen nopea, tiukka. Oikein eri ylinypy, 5. Vasen nopea, kirraa, pidä. Ja oikein nopea, tiukka, käännä. Aukee vähän, 8 yli. Vasen jarru 3, vasen hidas, tarkka. Heti lyhyt oikein, vasen nopea, aukee. Jarru 2, oikein hidas, kirraa ylinypy, käännä. 100. Nyppy täys 6. Lyhyt oikein, nopee. Heti pitkä nyppy vasen laita täys 3. Lyhyt oikein vasen K, kirraa ylinypy, jarru. Lyhyt oikein nopea, tiukka. 5. Oikein loiva ylinypy, jarru 5. Vasen nopea suppuun. Jarru 6. Nyppy 10. Vasen tosi hidas, tiukka. Ja oikein hidas, edelleen ollaan 1 perässä. Ja nyppy lyhyt oikein kivi sisällä. 8. Oikein täys huomio, varo 6. Pitkä nyppy, pitkä vasen hidas, menee ja käännä. Aukee 5. Lyhyt oikein, täys miinus ylinypy, jarru 3. Nyppy vasen nopea, kirraa. Jarru 2, oikein hidas, kirraa ja aukee. Ja lyhyt vasen jarru, nyppy vasen serpu, tiukka. 3. Oikein eri ylinypy, kirraa hitaaks, kivi sisällä. Heti nyppy vasen laita, lyhyt oikein K. 7. Huomio, lyhyt vasen eri ylinypy, jarru 4. Lyhyt vasen hidas, jarru. Lyhyt oikein hidas, tiukka, käännä. 3. Oikein hidas, tiukka, aukee ylinypy, 7. Huomio, nyppy 10, vasen hidas risteys, takaviisto, tiukka.